Tervetuloa Tuoksu Suomi-kanavalle. Tällä kertaa käsittelyssä Emperia Armanin hajuvesi Stronger with You Eau de Toilette. Tämä tuoksu julkaistiin vuonna 2017 ja se aloitti Emperia Armanilla uuden tämmöisen tuoksulinjan, johon tämän jälkeen on tullut ainakin 4 muuta tuoksua. Intense, Freeze, Absolute ja Leather. Ainakin alkuun nämä tuoksut, niin kuin esimerkiksi tämä julkaistiin yhdessä vastaavan niin kuin naisten tuoksun kanssa, mikähän sen Because of You, Because It's You, jotain semmoista oli ainakin tämä ensimmäisen niin kuin naisversion nimi. En ole ihan varma, onko julkaistu jokaisen kanssa myöskin naisille vastaava pari. Katsotaan nopsasti lävitte vähän ulkonäkö, pakkaus, aika perus, tuoksun nimi, Emperia Armani, paljon silloin tavaraa. Sivuilla ei juuri mitään, pohjasta löytyy patchkode, eräkoodi, päällä ei mitään, takana pieni tarina tästä tuoksusta ja ainesralista. Pullo, aika perus. Pohjasta löytyy taas eräkoodi. Korkki kierretään tai se voi vetästä auki, mutta se pitää niin kuin kiertää just oikeassa kohdassa kiinni, että se pysyy kiinni. Vähän semmoinen huteran tuntunen, että ei ehkä kannata nostella, varsinkin jos on jäänyt pikkusen huonosti kiinni, niin tippuu varmasti. Sitten itse tuoksuun. Tässä on tosi paljon nuotteja. Lueteltu kardemummaa, pink pepper, pinkkipippuri, en tiedä mitä se olisi suomeksi, minttua, orvokinlehteä, ananasta, melonia, kanelia, laventelia, vaniljaa, kastanjaa, setriä, pari muutakin puuta ainakin. Jos tuntee noita nuotteja, niin voi päätellä ehkä vähäsen miltä tämä tuoksuu. Itselle tämä oli semmoinen, ja jonka takia halusinkin ottaa tämän ylipäätänsä videoaiheeksi. Tämä oli yksi ensimmäistä hajuvesistä, jonka kun nappasin kaupan hyllyltä ja haistoin sitä, niin oli silleen, että wow, tästä mä tykkään. Eli tämä on tosi makea. Itse tykkään tosi paljon makeista tuoksuista, ja varsinkin näin talvisaikaan, niin ne sopii hyvin, lämpimiä makeita tuoksuja, sopii hyvin kylmään. Alkuun kun tätä suihkuttaa, niin tässä on tosi voimakas latvatuoksu. Heti aika makea, tai todella makea, mutta myöskin mausteinen. Ja se lämpö tulee niinku siitä, ainakin itse niinku aistin siitä semmoisen lämmön niinku saman tien. Ja mun mielestä ehdottomasti paras kohta tässä hajuvesessä on se latvatuoksu, joka tuoksuu niinku silloin heti, kun se hajuvesi laitetaan iholle. Itse en pysty erottelemaan ihan hirveän tarkasti sieltä, että mitä kaikkea siellä on. Niin kuin, tuossa listassa oli niin kuin tosi paljon eri nuotteja. Ensalkuun, pippuri kyllä, mutta sitten taas sen sieltä haistaa heti. Sitten sen jälkeen, kun taas se hajuvesi vähän aikaa on tasaantunut sun iholla, niin sitten esimerkiksi vanilja alkaa tulemaan sieltä tosi hyvin lävitse. Itse summaisin sen lämmin, makea, hieman mausteinen tuoksu. Ei ehkä mitenkään uniikki tuoksu. Esimerkiksi Jean-Paul Gaultierin Ultramail, en sano, että on sama tuoksu, ei mitenkään varmastikaan kopio, mutta niin kuin se viba, mikä tästä tuoksusta tulee, tästä aika samanlainen. Tämä tuoksu, niin kuin oikeastaan kaikki muukin, en suosittele, että ostat ihan niin kuin sikasäkissä, vaan kannattaa ehdottomasti testata ensin. Ja jos mitenkään mahdollista, niin jos et asu yksin, niin kysy myöskin muilta talouteen kuuluvilta, että sattuuko ne tykkäämään tästä. Lähinnä sen takia, että tämä on todella voimakas. Jos tätä laitat aamulla
niin ihan varmasti kaikki, jotka siinä taloudessa asuu, niin pystyy haistamaan sen, että oot laittanut tätä tuoksua itsellesi. Siitä päässäänkin tähän tehoon, eli tosi tehokas tuoksu. Ei tarvitse käyttää hirveästi. Projisoi, eli miten se tuoksu hohkaa susta ulos, niin aika voimakkaasti. 4-5 suihkausta, niin ihan varmasti ihmiset ensimmäisen parin tunnin aikana niin lähiympäristössä pystyy haistamaan sen, että sulla on tätä tuoksua. Ja varsinkin jos olet niin kuin yhdessä huoneessa tai tilassa, niin kyllä täyttää sen tilan aika hyvin. Eli varmaan siksi just jengi mieltää tänne jonkinnäköiseksi biletuoksuksi, että tätä laitat ja meet baariin, niin varmasti sut ainakin huomataan. Hyvässä tai pahassa. Riippuu varmaan kuinka paljon olet tätä laittanut ja mitä mieltä muiden ihmisten hajuaisti on tästä tuoksusta. Kelle suosittelisin? Ehkä aika silleen sanotaan nuorekas tuoksu, niin kuin yleensäkin tämmöiset todella makeat tuoksut. Ja ehdottomasti talvi. En voisi kuvitella laittavani tätä lämpimällä kelillä päälle, että voi tulla kyllä aika silleen niin kuin liikaa ylipäätänsä, vaan että se tuoksu voi alkaa vähän niin kuin äklöttää, kun se on niin makea. Itellä kestää varmaan semmoset 8 tuntia iholla, josta tosiaankin se ensimmäisen pari tuntia projisoi. Ainakin pari tuntia projisoi kyllä tosi voimakkaasti. Hinnaltansa 40-80 riippuu siitä, että kuinka ison pullon 30 ml tai 100 ml pullon tätä hommaat. Tiedoista alhaalta löytyy linkki, josta ainakin tällä hetkellä, kun tämä video on kuvattu, niin tämä tuote on löydettävissä. Eipä mulla oikeastaan ihan hirveästi muuta tähän. Jos tykkäsit, peukkua ylös. Jos ei, niin napannu. Peukkua alas. Jos laitat peukua alas, niin olisin tosi kiitollinen, jos heität kommenttia, mikä meni pieleen, niin ehkä osaan tehdä seuraavalla kerralla paremmin. Tulossa lisää tuoksuja, varsinkin nyt talviaikaan, niin keskityn enemmän näihin talvisiin lämpimiin tuoksuihin. Ja sitten kun kevät etenee, niin aletaan ottamaan vähän kevät- ja kesätuoksuja esille. Eipä muuta. Moikka!